Terve ja heipä hei sun sakkiplistillä taas. Tervetuloa tänne Fortnitein pariin, Fortnite Duon pariin Veikko Klon kanssa. Tosiaan pelataan Fortnite Duo Veikko Klon kanssa. Ja tosiaan tossa pari päivää sitten, olisiko ollut tiistaina kun tuli uusi päivitys. Varmaan joskus keskiviikkona. Niin tosiaan oli se äänestys, että Siirkupla vastaan ilmapallot äänestys oli. Ja tosiaan mä olin ihan varma, että Siirkupla tulisi voittaa sen äänestyksen, koska ne on niin hyödyllisiä. Siirkupla on tosi hyödyllinen itemi. Sä voit ottaa sen autoihin kiinni ja nyt sulla on niinku auto semmonen kupla, minkä läpi voi kukaan ampua. Ja mä olin ihan varma, että se tulee voittaa tän äänestyksen. Tätä vaikka painanut vielä readyä, että paina readyä. Niin tosiaan joo, mä olin ihan varma, että se voittaa tän äänestyksen. Mutta tosiaan ilmapallot voitti jollakin ihmeellä tän äänestyksen. Tosiaan joo, ilmapallot tuli takaisin peliin nyt, niin se on semmonen uusi maastokuviointi tai semmonen. Ja tosiaan, joo, ilmapallot on, no ne on ilmapalloja, aika hyödyttömiä. Tai no on niistä joskus ihan vähän hyötyä, mutta yleensä ne on kyllä aika turhia ilmapallot. Tosiaan joo, tässä videossa mä näytän kuinka ilmapallot toimii ja löytetään vasta top 10 ja siinä on niinku tän videon tavoitteet. Joo. You gonna fight me bro, fight me, eikö fight me? Eikö sä pärjää? Mä oon duals nippu, noniin. Tosiaan mennään nyt Collideri ensimmäisenä täällä, koska se on kiva paikka. Siellä yleensä ei selviydy kauhean pitkään. Ja tosiaan joo, sieltä löytyy myös tosi paljon ilmapalloa. Ainakin mä löydän tosiaan Colliderista ilmapalloja, että semmoista. Ja tosiaan sitten uusi season alkaa sitten kai päivän myöhemmin, että... Mä menen tähän. Mä tosiaan... Mä veskään, että ensi seasoni liittyy kesään, koska... No siis tottakai. Tai no siis, se on aika olennaista, että se liittyisi kesään jotenkin. Tai sitten vähintään tulee joku kesätapahtuma tai jotain. Siinä chapter 27, kun oli se alien seasoni. Sitä on muuten melkein vuosi, kun se season tuli. Mitä vitsiä. Sitä on melkein vuosi nyt, kun se season tuli. Chapter 27, kun alienit hyökkäs. Aika outo ajatella. Niin sinnehän ei ollut liittynyt koko seasoni, miten laitetaan kesää, mutta oli se ihmeä kesätapahtuma. Ja se oli muuten ihan hirveä se kesätapahtuma. Aivan se huono. Kun oli pelkkää tryhard-pelimuotoja ja ei oikeastaan mitään kesän juhlimista siinä. Mut joo, mä oon se nyt... Hauliko jostain? Tuliko tänne niinku ketään? Otetaan just kesälomaa alkaa sinä viikonloppuun. Niin mullakin. Mulla on toi ensi viikon torstai ja perjantai vapaata. Ainakin niin mä kuulin, onko huhuun. Ei kun torstaina tai kai helatorstaina. Niin... Mut meillä on kai perjantakin vapaa, meille sanottiin sillä. En tiedä. Tuottaa jetpäki täältä, tuottaa silkekkiä täältä. Ei sun tarvitse tulla, että... No se on jetpäki. Ota toi. Varten osuu. Ootapa. Mikä? Jack Splash, ota koppi. Ei. Kato. Kädii! Mulla on ihan hyvät lootit tässä nyt, kunhan ei vaan kuoltais samantien. Tosiaan ilmapallo pitäis löytää täältä nyt, se on mehän tän videon idea. Täällä muuten vaikka löytyy sitten yllätys täältä sisältä. Ilmapallo. Täältä pitäis löytyä yllätys. Ei löytynytkään. Ai on takia vaan yllätys, traumasatkoni. Mä puhun ihan sikanapasti taas. Missä on tyyppi? Tuolla on välikössä. Oh, se haki sen suplin sieltä. Tuolla on tosiaan supli piilossa tossa. Okei, tää sattuu, sattuu. Vekka, ota. Joo, tää oli vielä, tää oli ihan hemmetti iso virhe. Osuin kaksi kertaa. Se luo finnata mut vaan. Mitä se tekee? Syötti finnata mua. Se oli täällä nurkassa, niin haulikko ampuu. Sen kaveri. Matu. Vittu, mitä mä en päästä. Mä oon kräkänny sen. En oo kräkänny. Ota Pekka, ota. Siinä, ota vieressä, varo. Joo. Ui sun vieressä. Kräkätty. Ui, kamala. Ei oo vieläkään ilmapallon näkynyt. Toi on mun. Kitos. Ja mun minisillit. Ui, ei, tähän pitää muuten, että se toi minisiili vasta. No. Okei, on vielä näkynyt tota ilmapalloa. No on vielä tosi yleisiä, että ihmettelen, että ei näy täällä vielä. Siis jos ei löydetä ilmapalloa tässä pelissä, tai tässä seuraavassa pelissä, jos me kuollaan tässä, niin... Me ei vaikka sitten päätä läpi näyttämään, mutta se on vaan, että jos ei löydy tässä tai ensi pelissä. Mut joo, päätä läpi sitä ainakin löytyy niitä ilmapalloa. Oi, täällä heitä vielä. Oi joo. Kato, mihin mä jäin? No, älä heitä niitä ollenkaan. Koska mulla on kaksi big bodya täällä. Mä voin heittää tän tos. Mä sitten katsoin, että miksi mun ääni on tämmönen tällänen. Mä en tiedä, miksi mun ääni on tollanen. Mut joo. Mä tässä testattiin vähän ääniä, että miten tän videon ääne kuuluu. Että miten mun ja Veikon ääni kuuluu tässä videossa. Tässä on muuten ilmapallo, jes. Niin tosiaan, en tiedä, onko hyvät vai ei. Tosiaan tässä on ilmapalloja. Nää on aika... No, nää on ilmapalloja. On aika tihmaa tänne jetpackin tilalle, mutta no. Tosiaan mä voittaa yhden ilmapallon, silloin mun hyppy on tällainen leijuva. Tää on ihan tää on niinku ihan vörtiä pitää tämmöstä ilmapalloa. Tää on ihan kiva tää leijuminen. Sitten täytyy laittaa myös toisen ilmapallon, että sä niinku lennät korkeammalle, kuten näette. Tää on aika turhaa, koska tyypit vaan ampuu saman tien alas. Sitten vielä kolmas ilmapallo, että lähtee ihan sikakorkealle menee. Että tosiaan joo, näitä ilmapalloja myös pystyt ottaa, kun painaa tattia alas, niin pystyt ottaa pois. Että joo. Sitten myös kata Fortnite-makeneiden avulla. Että tosiaan joo, tämmösiä on ilmapallot.
Aika tyhmät tai jetpackien tilalle. Tota osaa putoa nainen, et lähtis kuulennolle. No niin. Hitto mä ottaa ilmapallot jetpackien tilalle, mutta se on vaan tän videon takia. Contentin takia. Asko teillä jotain hyvää? Mennäkö mä kans louni? No joo, mennään vaan. Huhuu. Joo. Ja traumasatkani on niinku yhtään nopea tai mitä. Ei niinku, ei. Se rangee vähän nerfattiin, mutta... Ota sen tyyppi! Karkattu. Joo. No. Ui! Auta! Se oli katsojat ilmapallo tappo. Hui hitto! Mä oon aivan lovi. Vaikka tos se ui täällä. Varsossa krokissa oleva tyyppi. Täytyy olla Gladiola tyyppi. Mä oon tää ilmapallo nyt pois. Hui. Ai. Okei, ehkä mä otan takaisin. Tässä on tyyppi jossain tossa. Tapoin sen kaveri, herra jumala. Tarvii hiiliä. Ui, kato Mikko! Tää meni vähän korkeammalle, kun mä kuvittelin. Mikähän se kaveri lähti uimaan? En tiedä, mä oon nää bandaget. Oi, tässä! Onks täällä velussa joku tyyppi? Oh. Okei, mä tuottan. Se on aika lovi. Se on vansatti. Se on sen kaveri. Mä oon puhallikon panossa. Tämä on Vekko. Opa, kuule. Tärkätty. On tapoi. Sen kaveri on täällä, se on aika lovi. Se hiilas tapoi. Yes. Me selvittiin Colliderissa. Aika hyvin menee tällä hetkellä. Otan vielä siildiä. Sideways rifle, että saas tommonen, jos haluat. Jos ei siis oo vielä. Mä otan hyvin mukaan. Jes, siinä on ihan sikan kaikkea panoksia ja kaikkea tällaista. Noni, mä sain vielä ilmapallopoponkin tossa äsken. On hyvä kova. SMG jää nyt tänne, mä otan Epic Striker. Mä voin ottaa tota. Sä täällä on toi. Käy hakeen tän kaverin luulit, joka on tapoin tähän. Mä otan tähän chestin tästä. Musta niinku, tää on normi chesti. Alan skeittaan täällä puulla. Ota mäkin tuu. Mäkin lähden skeittaa, ootappa hetki. Mä juon tän Big Bodyn nopeena. Veikko, I'm coming! Hui! Että lähdetään vähän suppaileen tolla. Suppailla. Tästä vaan. Videon nimi, suppaillaan puupöllä kyllä tai tukilla. Sitten vähän eteenpäin. Oi, herra jumala, tää menee nopeasti. Tai siinä kun tää vesikin menee tolla. Mennäänkö tiltti, herra jumala. Okei, mennään tiltti. Syöksä niinku näitä, Veikko? On siellä vyörätti, sulle täysiä HP taas. Mennään tällä tiltti. Mut syöksä niinku näitä marjoja, sulle täysiä HP. Ei, voitto on niin tärkeetä. Onks tää tyyppi? Mä voin tukilla, hehe. Aita hetkeä, mäkin tuun. Tää menee rikki kyllä. No lyö pari kertaa tai kaksi kertaa. Ootappa, mä lyön. Yks lyö sä, kaksi ja sit mä. Sää, no niin. Tässä niinku vuorotellen takaa ja ei estä lyö tollaan. Hetellä menee autossa. Lähetään järvestä pois. Tässä ei järvessä mitään järkeä taistella. Mä muuten kusessa. Ai, sattuu. Ai, kirpasee! Kutittaa! Kutittaa! Okei. Okay. Mä tein eka kertaa täällä, mutta mä aion ampua näitä täällä. Kato, Veikko. Osuuko? Melkein osun täällä, kato! Aika kova. Vähän korkeaa. Siinä on tyyppi! Tää on ihan saakelin lovi. Takana! Se on ihan kyllä. Melkein onko rajattu. Apua sen kaveri. Annetaan, voin toisen. Sen kaveri lähtee karkuun, läpäs sitä karkuun. Ota sen toinen. Tän takia tää on tiltet towers. Lisää ilmapalloja. Ui juma. Lisää ilmapalloja. Ilmapalloja. On toi. En mä kyllä droppaa toi. Ilmapallot on kyllä. Sideways minikan ei toimi lähitaistelussa yhtä. Tai semmoista niinku ihan super lähitaistelussa. Mennäänkö tällä alueella? Millä? Kadun. Okay. Vai mennäänkö sillä riftillä, mikä siinä on? Ei, mennä vaan tällä. Jalaa! Herra jumala, toi alue on kaukana. Se on niinku kauemman sinne paikka tässä alueella. Mitä mä edes sanon? Eikö sä toista kanuna? Ei. No. Me päästiin vaan puoleen väliin tuon kanunan avulla. Olis monta ilmapalloa. Tää on kiva, kun siis tää ilmapallot on muuten aika turhia, mutta jos sä pidät yhtä ilmapalloa, sä pystyt tekemään kivoja hyppyjä. Tää meni aika nopea tapa liikkua, että et pitää yhtä ilmapalloa. Homma droppasi. Täällä rokissa ammuttiin. Huiii! Okei, okay, mä droppaan.
I'm coming. Paljon se on tappoja? 5, mulla on 3. Tosiaan Veikon näyttö on tossa. Tai no, se on mun näyttö, mutta siis Veikko on tossa vieressä. Mitä toi oli? Mikä tää? Ui! Mitä? Secret. Se on Klombos! Klombos on siellä piilossa. Joo. Tyyppi! Okei. Okay. Mä menin ehkä vähän liian uhkarohkeen. Eli Klombokset on vielä tällä saarella näköjään. Se lähti karkuun. Oota. Tässä näkö takana? Mä tein 126 tähän Nokki. Äijään. Sen kaveri on tässä ollut. Sain, tapoin duon tästä. Ei ollut kyllä, ne ei ollut tolle, mitä mä sanon. Ne ei ollut tiimiläisiä. Tää lähtee karkuun! Auta me kohtaa, täällä on ihan sikana väkeä! Tapoin, mä tapoin kolme tyyppiä. Hop! No otta, ei ota, ei ota se vaan. Aivot sanoi, että ei ja muuten saisi laittaa, joo. Ei, mä otan ilmapalloja, muuten jotain siiliä. Tässä, takana. Mä kerkeen varmaan käyttää siiliä. Saat sen kato, kyllä. Sain. Jees, mäkin saan tosta 3 tappoa just äsken. Tuu, veikö täällä on tää silkek? Miten mä vähän niinku, miten mä tapettiin nää? En mä tiedä, mä oon pelannut aika hyvin nyt. No tää menee ihan hyvin. Mut se voi johtua, että aa, mulla on 6 läppäässä. Mä saatan sitä 2 läppäässä päällä. Upsista. Ai, sori. Pitku vikoi. No jos nyt noin pienestä silmästä jää kiinni, et kuule. Täällä tulee auto. Okei, en nää ilmapallot niin turhia. Kun nähän kivoja. Eiku niin, mulla on tää heavy. Tää hajottaa varmaan joo, se sieltä, joo, se tekee... Ykkösellä. Ei ihan ykköstä, mutta melkein. Tuuks se tänne, Veikko? Joo, tuo sillä. Täällä apua tässä! Nokki. Hyvä. Auta se kaveri ampumaan. Oi, mä tipuin alas. Se on ihan lovi, se on one-shotti. Yes! Mä en päässyt loppuun, mä päässyt finnaasta, kun mä tipuin tänne alas vahingossa. Noni. Alue! Opua, mulla aina sanotaan kommentissa, että hyvin pelattu, kun pelaa Fortnite. Ja nyt voit oikeesti sanoa, että mulla pelaa hyvin. 8 tyyppiä jäljellä. Slidey. Jihaa! Mulla on aina 1-2 mapalloa jäljellä. Vaikki on ladattu. Mulla on täydet HP:t. Älkää hee. Uiii! Nää on kivoja nää ilmapallat. Tai siis vaan tää yksi ilmapallo. Tää on saa... hieno paikka, kun tonne yläkonttiin menisi joku tonne. Saanko mä sen sun kruunu? Kun mulla on vähemmän kruunun voittoja. Haluatko olla niin kiltti? Jes, nyt chattiin tulee mun nimi. Ei tullut näköjään. Noniin. Se vaan luki, että mä droppasin. No, miksi ei lukenut, että kuka nosti sen? Aina kun mä olen tiimiläisen, niin se varmaan toimi sitten. Täällä on muuta. Eikö se on korkeilemaan, Veikko, meidän, jos mä kusken tähän ja mulla on ilmapallo? Hui! Kato, Veikko! Täällä on tyyppä. Veikko! David! Missä sä oot? Tuo! Osuin kerran. Osuin toisen kerran. Ei, mun ilmapallo, mulla on yksi jäljellä. Kräkätty! Se käyttää riftiä, kun se oli ihan lukussa. Oi! Sen kaveri on one-shotti. Mä se taivaalta, sä näet sen. Sen kaveri yrittää mennä tähän riftiin. Ei mene. Miks mä sain 50 000 expaa taposta? Mä tein joku tehtävä. Se oli sideways asella damagea, se on se tehtävä, Veikko. Aa. Mä sain 50 000 expaa. Tuli levu sieltä perhana. Noni, missä mä koitan tän Big Body? Kupi juo sen iso. Vähän pelottakaa tätä Big Body tässä. Joo, se kaveri oli jäi ihan loviksi, pääsi vaan karkuun. Joo. Se varmaan hiilannutkin jossain. Palastit mun hengen tossa äsken. No tossa katsoit näitä niinku parasta ilmapallojen käyttöä, mitä voi olla. Meet tommotte sen niinku ylöspäin menevää ziplinea, ja ammut sieltä ihan korkealta ne tyypit kuoliaks. Täällä on muuta. Okei, okay, yes sir. Mä oon 7 tappoa, sulla on 8 tappoa. Ja meidän lisäksi 2 duo. Kai, joo. Matikka toimi. Nonni. Oh, ziplinella 2! Oi, sattu! Nyt mennään. Oi, sattu, takana! Takana! Joku ampuu mua. Mä lähden pois. No joo, siitetään rekassa. Veikko, sä menee tossa näkkä. Kato mun ruuta. Näin. Tulee sinne, mä tuon ottaa. Mä saan ihan liikaa tämän, mun takana oli tyyppi. Tässä. Ai! Ei. Nyt ei saa. Ei! Hitto, meni niin hyvin ennen tätä tilannetta. No, tultiin 4, siksi sain aika paljon tappoja tässä ja kaatiin ilmapalloja hyvin. Hitsi. Ne on aika proita noin tyypit, aika traihardeja.
Mutta se on joo, siinä oli tää Fortnite Duo-video. Näitte siinä vähän 1000 IQ-taktiikkoja ilmapallolla. Meet ziplinein, lentä ihan sikakorkealle. Ja tosiaan, joo, ilmapallot on ihan kivoja. Aika turhia, mutta on niistä myös hyötyä jossain tietyissä tapauksissa. Että tosiaan joo, toivottavasti piditte videosta. Jos te piditte sitä videosta, niin laittakaa myös tykkäystä. Se on täysin ilmasta. Ja jos teikö sitä mukana voisi sisältöä enemmänkin, niin laittakaa kanavaa tilaukseen. Sekin on täysin ilmasta. Joo, mennään S-videon parissa. Ja siihen asti se on... Hey, hey!